No niin, tänään kalastelu on räsäsillä. Meikä kalastelee tässä tämmösellä. Ihan hyvä. Ja Veikka kalastelee tommosella ruohi. Että silleen. Että näytäpäs nyt heitto. Ja täydellinen. Suoraan ruohikkoon. Mutta se ei haittaa, kun on ruohikko-uistin. Just näin. Eli ajellaan sitten, On kun kyllä tulee kala. Kuusamokin vähän sauttii. Niin, jos Kuusamo... Mennään vähän lähemmäs. Joo, tulee kohta video. No niin, täällä... Oliko? Oli kala. Kävi ihan vieressä. Veikalla oli räsäsessä kiinni ahva. Oltiin just lähtemässä tonne lähemmäs mutta Veikka sanoi, että mulla on ahven. Näikö se ahven? Eli ihan hyvä. Ehkä 5. Oi. Sehän on hyvä. Mihin sä heitit? Kiven vyöreen? Okei. No niin, Veikka, ota kala. Tuo on vähän huono, kun ei ota niin hyvin kiinni tuohon ruohikkoon. Koukkuun. Joo. Päivitellään, jos tulee. Meillä on taktinen pysähdys. Me ollaan kivessä kiinni. Että tuo kiven viereen kun heittää. Tässä on aika matalaa, niin... Että... Ei, me lähdettiin sitten kiven päältä. No, kuitenkin. Niin heittää tuohon kiven viereen, niin sitten tulee ahve. Varmaan. Että... Joo. Joo, et... Ei me sittenkään räsäsillä, kun ei tästä tullut mitään, niin... Me ruvettiin heittää vähän liippaa. Me heittää tämmöistä vanhaa mepsiä, kun tässä oli se ahve, niin... Ihan vois ottaa siihen. Ja Veikolla on joku semmonen pikkunen... Näytäpä mikä... Apukarsia. Aika hienosti laitettu tuo koukku. 3 gramman paino ja apukarsia on tommonen mini. Että liian iso koukku oli kuulemma. Että joo. Joo, tällä kertaa ei tullut kalaa tässä videossa. Mutta joo. Olisi kiva, jos te painisitte tykkäysnappia. Se on tossa. Aika lähellä tossa. Ja subscribe on tossa aika lähellä. Serbuttoni on jossain tossa. Ja sitten ja siis niinku Sare just silleen, niin te laita kaverille, että tietää, että miten hullu tää kanava on. Että saataisiin vähän seuraajia tilaa. Seuraajia tykkäksi, että se oli tää video tässä. Se on moro. Ja Eumor Fishing.